Terve! Kuuluuko sinun työhösi leikkipaikkojen suunnittelua, rakentamista tai ylläpitoa? Vastaatko kenties koko organisaatiosi leikkipaikkojen hallinnoinnista ja kehittämisestä? Aion kohta kertoa, miksi juuri sinun kannattaa hankkia koulutusta siihen, että leikkipaikat suunnitellaan, tehdään ja pidetään kunnossa järkevällä tavalla niin, että lasten turvallisuus säilyy leikin riemua remeltämistä unohtamatta. Minä olen Marko Eskolainen ja toimin koulutuspäällikkönä Puistoalan ammattilaisten keskusjärjestössä Viherympäristöliitossa. Olemme toteuttaneet tätä ulkoleikkipaikkojen turvallisuusperuskurssia jo yli 15 vuoden ajan ja noin 1000 viheralan ja sen sidosryhmien ammattilaista on tämän kurssin käynyt. Miksi juuri tälle kurssille kannattaa osallistua? Nämä välineet tässä ovat sondeja eli testitulkkeja, joilla testataan lasten heidän vartalonsa osien, pään tai kaulan juuttumista välineisiin. Välineiden käyttö vaatii opettelua ja niiden täsmällinen käyttö opetetaan kädestä pitäen kurssilla. Tällä yhteensä 5 päivän kurssilla meillä on 3 tärkeää päätavoitetta. Ensin opimme tunnistamaan vakavan onnettomuuden riskit, eli ne paikat, jotka toteutuessaan saattavat aiheuttaa todella pahaa jälkeä. Kutsumme niitä ammattikielellä voreiksi. 2. Ei riitä, että tunnistaa nämä vaarat, vaan ne on myös pystyttävä poistamaan. 3. tavoitteemme kurssille on vaikein, mutta samalla kokonaisuuden kannalta haastavin ja tärkein. Tämä tässä on pumpulia. Tämä on puukko. Kummasta sinä rakentaisit leikkipaikan? Pehmeästä pumpulista niin, että mitään ei satu. Kaikki on todella turvallista. Vai haetaanko lapsille leikkipaikan portilla puukot käteen? Ei varmasti ole tylsää ja on haastavaa. Ääripäiden hakeminen on usein turhaa, niin tässäkin. Paras vaihtoehto löytyy jostain puukon ja pumpulin välistä. Hyvällä leikkipaikalla sattuu nyrjähdyksiä, muljahduksia, mustelmia ja naarmuja syntyy. Mutta jos leikkipaikalla usein tai edes joskus vierailee ambulanssi, se on merkki huonosta leikkipaikasta. Tätä kultaista keskitietä me etsimme niin, että leikkipaikka olisi riittävän turvallinen, mutta samalla haastava. Peruskurssimme kestää yhteensä 5 päivää. Aluksi 2 päivää teoriaa luokkatiloissa ja meidän kursseilla muuten ei tule uni silmään. Siihen päälle reilun viikon sulattelutauko ja sitten 3 päivää tiukkaa puristusta, josta puolet ulkona leikkipaikoilla asioita käytännössä opiskellen. Peruskursseja järjestetään vähintään 2 kertaa vuodessa. Tarkista seuraava kurssiajankohta nettisivuiltamme www.vyl.fi. Järjestämme myös erimittaisia tilauskoulutuksia erilaisten organisaatioiden tarpeisiin. Kouluttautuminen kannattaa aina.